No niin, tervetuloa Havuja-podcastin pariin. Tämä jakso on toinen laatuaan ja nämä on tosiaan toteutettu yhdessä Suren kanssa. Sure tosiaan toimittaa meille hyvät laitteet, jolla saadaan tämä ääni tämmöiseksi asmr Aivan loistavaa. Mutta mulla on tänään vieraana meidän oma Jussi Airaks. Airaksinen. Tervetuloa Jussi. Kiitos paljon. Mitä sulle kuuluu? Mitä mulle kuuluu? Ihan hyvää. Lomatalko. Aika kiva. Masters. Elisa Masters takana ja en mä tiedä. Aika hyvin. Menee. Niin. Ehkä me voitaisiin aloittaa kyllä sillä. Sanoisin, että aloitetaan sillä Elisa, Elisa Mastersilla. Sehän meni aika kivasti. Joo, <laughs> meni ihan kivasti. Kyllä, että tavallaan sinne kun lähti, niin ainut toive itsellä oli ehkä se, että saa niinku ottelut aikaa. Niin. Jos olisi 02 lähtenyt kotiin ja tasaiset ottelut, mä olisin ollut siihen tyytyväinen. Mutta siinä kävikin niin, että mentiin 2-0 playoffeihin. Ja... No semifinaali oli sitten siinä ehkä huomassa, että Furialla oli aika paljon enemmän kokemusta ja niin, se aika nopeasti sitten meni ohi siinä, mutta ihan älyttömän hieno kokemus ja aika iso nälkä tuli päästä sitten niin kuin uudesta areenalle. Niin, siis pakko sanoa, että oli se niin itsellekin iso juttu istua siellä aitiossa oltiin ja, ja katsoa, kun selostaja huutaa täysin vuu ja sitten valot tulee ja diskot pyörii ja yleisö hurraa ja äijät kävelee lavalle ja seinät aukeaa ja taivaat aukeaa ja mitä liian kaikkea. Niin, niin tuota, kyllähän siinä tuli, tuli hieno fiilis ja <coughs> olihan se hieno, Hieno kokonaisuus, vaikka sitten tota, niin kuin ehkä, ehkä olikin niin kuin pieni pettymys sitten se semifinaali. Tai en tiedä, oliko se pettymys, mutta, mutta ymmärrän sen. Toki sen ajatuksen, mikä teillä oli, että olisi tehnyt mielipelaa lisää siellä lavalla. Että jos se olisi mennyt vaikka kolmanteen karttaa ja, ja ollut tiukka vääntis ja muuta. <coughs> mutta siis olihan se aika huikea suoritus. Oli joo. Ja siinä se niinku tavallaan tuntui pettymykseltä hetken aikaa, että kun eka mappi oli Mirake, mikä ei meille ollut ehkä niinku oikeastaan hirveän vahva kartta, ja me niinku tuntui, siinä alussa tuntui niinku ihan siltä, että me haluamme niinku ihan mukana tässä pelissä. Sitä vittiin kaksi kolme erää vähän huonommalle ostolle, että ne kun olisi klarannut, niin se olisi ollut paljon parempi halfi niin sitten jotenkin lähti siinä mentaliteetissä, että okei, tässä on nuke, että niin nyt se on niinku meidän mappi, että nyt niinku päästään pelaamaan, sitten kun sä et edes niinku kertaakaan päässyt siihen fiilikseen, niin että se yleensä huutaa siellä sun muuta. Okei, se 0-11 tilanteessa, kun me voitettiin yksi erä, niin se koko halli huusi, ja se tuntui ihan sairaalta, että niin oli vähän semmoinen masentunut olo, ehkä siinä 0-11, ja semmoinen pieni ärsytys, ja sitten kun voitti se eräs se koko hallihuus, niin mä en niin pystynyt olemaan hymyilemättä. se tuntui, tuntui niin, niin hyvältä, että, et niin porukka oli niin mukana siinä. Niin, olihan se, olihan se siistiä, että, että, siellä oli paljon porukkaa, porukka kannusti, oli messissä. Etköhän toi niin tapahtumana on mun mielestä. Niin kuin mä jollekin sanoin, että, se, että se, on niin CS-turnaus ja kaikki, ketä siellä on, niin on kiinnostuneita CS-stä tietyllä Jep. tapaa. Et silleen, et <coughs> onhan se aika ainutlaatusta, ainutlaatuisia kokemuksia, että jos on niinku varmasti niinku porukalle ketkä, että jos on sen pelin parissa viettänyt paljon yksinäisiä tunteja kotona peliä ääressä ja, ja tavallaan sitten ollaankin areenalla ja, ja siellä on paljon niinku ketkä jakaa sitä samaa ajatusmaailmaa ja, ja ymmärtää mistä puhutaan, niin johon on hienoja tapahtumia. On, erittäin. No mitäs toi meidän rankki? se vähän tota hyppäs. <laughs> Joo, niin teki. Puhuin siinä ystävän kanssa puhelimeen silloin, kun se update oli tapahtumassa. Ja mä unohdin se, että kun se maanantaisin 800 päivittyy, että... niin sitten tota... se vaan sanoi siinä puhelu aikana, että, että rankki on 20. Sitten mä pomppasin sängystä niinku ylös saman tien PClle. Mä niinku huusin, että, niinku, et huijat että sä, että niinku ei, se, ei se ole mahdollista. Sitten mä menin katsomaan että näytti 20, että niinku... Et niinku... se top 30 on se paljon puhuttu raja, mitä on itse todella pitkään niinku halunnut. Ja sitten se nousee niinku 20, niin se tuntui niinku tosi oudolle. Ja toki on ollut keskustelu, että onko se aiheellinen tai ansaittu tai mitä ikinä. Kyllä mä senkin ymmärrän, että semmoinen keskustelu käydään, että niin kuin, onko se niin kuin oikea vai väärä vai mitä ikinä, mutta kyllä se aina, niin kuin lasketaan kuitenkin samalla lailla, se rankki, että... mutta ihan sairaat se tuntui ja tavallaan ensimmäinen ajatus on vaan niin itsellä se, että kaikista tärkeintä on nyt, että nyt ei asennoidu niin, että sitten kun netistä tulee top 50 jengi vastaan, sitten ajattelee, että no me ollaan 20, että mehän voitetaan vasemmalla kädellä, että pitää pysyä nöyränä ja tehdä töitä vielä enemmän, ei välttämättä enemmän, mutta niinku laatuun ainakin parantaa, ja sitten niinku, käyttää tämä tilaisuus nyt, niinku hyväksi, Et nyt on erittäin mainio tilanne. Joo, joo, eiköhän toi niin kuin, mä muistan paljon siinä oli puhetta, muistan ihan siellä tapahtumassakin, että miten toi vaikuttaa rankkiin, tai, tai keskusteltiin, tai jotkut keskusteli, ja siinä oli, niin kuin joidenkin veikkauksista oli, että ehkä niin 35-40, että se voisi olla niin kuin se maksimi, Kyllä, niin se voisi nousta. Mutta tota, olihan toi, toi niin kuin iso, iso, positiivinen yllätys, että se meni noinkin korkealle. Oli joo. Ja katsotaan, mitä, mitä, mitä hyviä asioita siitä nyt sit seuraa. Että, että toki, no mitä se nyt näkee, että onko tämä otollinen aika vai huono aika niin tuolle rankin nousulle, et nyt kun ei ole just mitään tapahtumia, ja <coughs> mä en tiedä, onko sitten alkuvuonna paljon tapahtumia, kun on majorit tulossa, mutta, mutta tota, katsotaan, miten, miten, pystytään toi hyödyntää Kyllä. Mutta tota, niin. Ehkä me voitaisiin jutella vähän, vähän teikäläisestä. Kuka, kuka on Jussi Airaksinen ja mistä se nyt on oikein niin ilmestynyt tänne havuun? Ja, niin tota, Miten sun peliura alkuajat? milloin, milloin sä niin kuin tajusit, että hei, mä voisin olla aika hyvä tuossa CS-pelissä? Hmm. Se on ollut joku 2014 tai 2015, kun CSK on ostin. Ja... Sitten tota, aika nopeasti innostuin siitä. Ja niin kuin on tosi kilpailuhenkinen ihminen ja rakastan yli kaiken sitä, kun mä näen, että mä kehityn jossain tai jos mä huomaan sitä, että mä oon parempi jossain. Ja tota, sitten sitä tuli pelottua aika paljon ja tietysti aluksi ja sitten jossain vaiheessa eksyin Faceittiin ja sitten pelitovereita löytyy <tuh> niinku, ympäri Suomea ja sitten pikkuhiljaa siinä kun pelas paljon ja jo joitain joukkueita siinä niinku, oli niinku, tekeillä ja jossain Jessen käytiin pelaamassa joku Lonit ja sitten, okay, mitä mä sanoisin, 2017-2018 varmaan, silloin mä niinku lopetin sit pelaamisen, tai mä sanoin silloin, mikä nyt joukkue olikaan, että mun pitää lopettaa, tai et halunnut lopettaa tiimihommat, että mä tein silloin musahommia, ja nekin niinku aika yllättäen sit niinku eteni aika nopeasti silleen, että Ihan niinku diilejä tavallaan ja oikeita sopimuksia sai siinäkin, niin sitä ajattelin, että mä pistän niin kuin kaiken sit siihen. Siitä kesti pari vuotta. Ja sitten se kans loppui aika sitten seinää ja sitten palasin vähän enemmän taas pelaamaan. Kyllä mä pelasin siinä niinku kans kavereiden kanssa siinä musa-aikana, mutta sit tuli semmonen, että miten jos kokeilis vielä noita tiimihommia ja en mä tiedä. V vähän huonosti muistaa noita, mutta No mikä, se oli sitten, niin kuin, mikä, koet, mikä oli se joukko, missä sä niin kuin, eka, kento, eka, kertaa niin kuin pärjä, tai tuntui, että nyt, nyt, pärjätään? Kyllä se oli se visu. Siinä oli myös erillinen uppe. En niitäkään muista ihan täysin, miten ne meni. Mutta siinä me päästiin niin kuin, joihinkin ees, oliko ne e joku qualifier, siellä oli sitten niinku ekaa kertaa vähän tunnetumpiin kuin nimiä, että jotain Lilmixiä vastaan pelattiin, tai Endpointia vastaan, ja sitten siellä sai jotain 5 0 7 0 startteja joukkoja vastaan, niin sitten siinä niin alkoi tajua, että hetkona, että mehän ollaan niinku ihan hyviä tällä porukalla. Ja... Ketä teitä oli silloin siinä? Meillä oli Miksu, Ykis, Kide ja Jerppa S silloin. Sitten se, se Linnan oppi vaihtui muutaman kerran ja silloin se oli semmoista, niin kuin, ainakin omalta osalta tosi niin kuin paljon panosti ja katsoin noita tier ja opiskelin sitä ja sitten jossain vaiheessa vaan sitten yksi aamu, kun piti alkaa harjoittelee, niin Twixiä tuli kaveripyyntö. Sitten mä ryhmän että ei helvetti, että tässäkö, anteeksi, kiroilu. että tota, se oli aika jännä, jännä paikka sitten, kun se laittoi sen pyynnön ja sitten sanoi, että tutko pelaamaan. Mm. Se oli aika outo tunne. Ja nyt ollaan tässä. Nyt ollaan tässä. Niin tossa oli tauko. <coughs> Sä kovassa, eiks niin? Joo, kyllä viime vuoden syyskuun asti. Okei. Okay siinä oli sitten tauko, tauko, ja tota, musta tuntuu, että niin. Kauan sulla oli taukoa siinä? No helmikuussa mä tulin havuun, että ei nyt ihan puoltaa vuotta, mutta... No mikä, sulla oli, mikä, sulla oli, ajatus siinä, siinä välissä? Oliko sulla niin jotain, mitä sä kelailit että, että et haluaa pelaa jossain? vai, vai oliko sulla jo muita suunnitelmia? Kyllä se oli ihan selkeä vielä, että niinku pelaa, että, et niinku, otti siinä hetken taukoa ja teki asioita omalla tahdilla ja koitti niinku panostaa vaan siihen, että voisi mahdollisimman hyvin. Ja tota, koko ajan tiesin sen, että mä haluan vielä pelata ja varmasti tuun saamaan jossain vielä niinku mahdollisuuden näyttää se. Niin. Sitten mä soittelin sulle jossain kohtaa. Kyllä, se oli toinen kerta, kun tuntui aika aikasemmuttelta epätorilliselta, että et niinku se tuli aika silleen nopeasti, mutta tässä sitä ollaan. No mitä sä oot kokenut, että niinku mä muistan silloin, kun sä tulitkin ja muuta, että porukalla, niinku sä et ollut pelannut vielä hirveän monessa paikassa, että et ihmisillä niinku, oli Ihmisiltä tai pelaajilla oli jotain ennakkoluuloja sun tekemisestä, niin tavallaan kelailit sitä, sitä niin paljon? Ähm, sanotaanko, että sinne niin kovaan mennessä se oli vähän niin isompi, semmoinen, että oli vähän niin kuin, ei ehkä niin kuin luottanut itseensä niin kuin täysin, että jos me menen höpöttään sinne tästä pelistä jotain, että pitääkö ne mua niin ihan pellenä vai niin miten sinne käy, mutta sitten kun huomasin, että siellä niin tosi nopeasti, niin kuin mä huomasin, että osaan roolini ja ymmärrän pelistä ja on hyvä siinä, niin sit, totta kai se oli pieni niin havunkin tullessa, kun oli Arial ja XM pelaamassa ja niitä tietysti tosi paljon arvostain, totta kai kaikkia, kaikkia muitakin, mutta kysin niin aika nopea sitten, kun pääsi servulle niin juttelee, miten mitäkin mappia pelataan mitä itse ajattelee, niin sitten huomasi, että oli samaa mieltä niin kuin muutkin pelaajat siinä ja Mikolta Xartilta tuli jotain jossain siellä haastiksessa sanoi, että mä puhuin paljon asioista, mitä hän ei ollut myös niinku ajatellutkaan itse, niin siitäkin tuli tosi hyvä fiilis, että, että niinku osaan hommani kyllä. Niin, se oli, <coughs> hyvinhän se starttasi. Sähän tuli aika nopeallakin aikataululla silloin ennen sitä, tota... oliko se nyt Assemblyillä pelattiin se. Kyllä. Kaksi päivää. Oliko se plastin joku karsinta juttu vai mikä se oli? Se oli jo joo, joku pelaajat en muista nyt Joo, tarkkaan. no mut, se, mut sehän meni hyvin. Siellä se oli hyvä on. fiilis ja se, se lähti heti hyvin. Kyllä. Ja kyllähän tämä nyt niinku, hyvähän meillä on mennyt. Kyllä, siihen nähden, että kuinka paljon tässä on joutunut vaihtamaan pelaajia ja käymään asioita uusiksi ja peli vaihtuu vielä samalla, niin sit siihen nähden on mennyt ihan loistavasti. Mut mä haluisin tarttua tuohon, kun sä puhuit sun musi, musahommista. Niin. Mi mistä musahommista? Mulla ei ole niinku mitään tietoa. Um mitähän mä vastaisin. Joskus ihan pienenä isovelellä oli PC, eli joku semmoinen DJ, joku tämmöinen softa, missä pystyi niinku laittamaan semmoisia erilaisia luupeja sinne. Ja tykkäsin siitä tosi paljon. Ja sitten, mä en nyt vuosia muista kunnolla, mutta mä olen on tosi tota, iso urheilutausta mulla. Sitten kaksikymppisenä tuli tosi paha burnoutti ja sitten mulla alkoi siinä niinku vuoden sairasloma. Ja tota, eka ajatus. Sä urheilit? Voimanostoa. Siinä kävin ihan MM-kisoissa asti, tai penkipunneruksen MM-kisoissa kävin. Ja sitten jenkkifutista tuli pelattua. Ja niinku, tosi paljon salilla käyty ainakin. sitten jenkkifutiksen, sen kun sitten aloitti, mitä mä olisin ollut 17-18, niin Vähän semmoista urheilullisempaa ehkä, että niinku se semmoinen penkiin jynttääminen ja kyykky niin vaihtui vähän semmoiseen räjähtävämpään harjoitteluun ja niinku atleettisempaan ehkä, en tiedä, mutta sitten siellä tuli tosi paha burnoutti ja sitten mulla oli vuoden saarosloma alako. Ja eka-ajatus oli se, että mä haluan käyttää niinku... jotenkin järkevästi tämän ajan, että kun että niinku en mä halua olla vuotta niinku, ei, ei, ei niinku tekemättä mitään, niin sit mä vaan niin latasin netistä FL Studio, ja, millä pystyy siis tuottamaan biittejä, niin sitten innostuin siitä tosi nopeasti, ja Oiskohan siinä mennyt vuoden päivät, kun ensimmäisen kerran tavallaan niin sai niinku rahaa siitä, ja tota... sitten niitä hommia alkoi tulee lisää niinku lisää, ja, lisää, ja sitten alkoi niinku miettiä, että pystyisikö tällä tekemään elantonsa. Ja tota, hetken aikaa sillä elant elantoni te tenki, Ja tota, et ihan tuonne Ranskaan Sonylle asti niin tuottajasopimus tuli niin sitten, kun alkoi sosiaalisen median kautta tavallaan tekemään sitä omaa brändiä, nettisivuja ja sun muita. Ja... Sitten, tota... sitten se vähän pysähtyi seinään se homma, että meni jotenkin maku siihen jotenkin. Sitten oltiin taas seessä parissa. Niin. No mutta hei, mehän voidaan laittaa joku duo <coughs> Joo, ajattomasti, ajattomasti. Ja mä voin tuottaa ja mä voin laulistaa Kyllä. sitä. Se me tehdään. <coughs> se me tehdään. <coughs> Sitten sä oot striimannut, <coughs> jopa striimannut aika paljon. <coughs> Joo. Alo, al, niinku, sä striimannut pitkään vai aloittelit sä sillä vai miten, miten, se on mennyt? En mä edes muista oikein. Mietin, että toi ois ehkä ihan siistiä ja sit... No onks se Vähä... On sen välillä ihan kiva, mut se on aika raskastakin välillä. Täs silleen, se on yllättävän kuormittavaa. Niin ku... Jos sä pelaat neljä feisittiä niin kavereiden kanssa ja sit lisät streama, niin se on yhtäkkiä aika paljon raskaampaa, kun joutuu niin ku, keskittyy moneen asiaan ja sitten lukee sitä chattia ja sun muuta. Sitten hu... välillä huomaa, että menee väkisikin sen, mutta sen mode niinku lue sitä. Striimaavaa ja... Niin. En mä oikein muista, mistä se niin lähti, mutta silloin striimasin vähän kaikkea, mitä pelasin Apexia ja Escape from Tarkovia. Ja... Sitten pelasin tosi paljon. Ja tota... Sitten se vaan meni siihen, että aina kun pelastin, mulla oli vain striimi päällä. 8-9 tuntia päivässä. Ja... Sitten sinnekin alkoi eksyyn porukkaasti jossain vaiheessa sekin alkoi niin tuntuu siltä, että, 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 miksi täällä yhtäkkiä niin alkaa olemaan väkeä. Ja... Niin, en mä tiedä. No onko sillä ollut vaikutusta sun <coughs> niinku vaikka CS-tiimeihin CS tai muihin, onko, onko sitä kautta tullut kyselyitä. Ja oletko tutustunut sitä kautta niin kuin ratkaisevasti uuteen porukkaan tai jotain muuta. No sen tiedän, että tämä kovaan kutsu tulit Viksieltä, niin se sanoi, niin että, että se oli ainakin niin mun streamin kautta. Ja se on niinku, se on ollut semmoinen, siitä on tullut ihan niinku vitsiä tällä jälkeenpäin, että todella monella pelaajalla on vähän semmoinen typerä kuva musta, tai että mä olisin typerä pelaaja, tai semmoinen. Siinä on tietysti pieni rooli päällä, kun striimaa tällainen, että niin on kuullut moneltakin, että ajattelee, että mä oon tyhmä pelaaja, mutta sitten kun pelas mun kanssa, niin sitten huomasikin, että ei se ehkä ihan niin ollutkaan. Mistä se on sitten tullut se ajatus, että olisi typerä pelaaja? Varmaan sen takia, että siinä on se pieni rooli päällä, että tekee vähän semmoisia content, niinku semmoisia hassuja juttuja siinä striimissä, että niin tykkää, mä tykkään ylipäätään niin ylipäätänsä niin hassutella sitten, jos on semmoinen rentotilanne, niin varmaan siitä. Niin sit... Eli porukka kun katsoo, että sä pelaat jotain höntsäpelejä ja niin. teet tyhmiä juttuja, niin. sitten yksi plus yksi on, että sä oot tyhmä pelaaja. Kyllä. No mutta sehän meni hienosti. <laughs> no, mulla on semmoinen niin ku, aika, mun pelityyli on ehkä semmoinen aika niin ku, rehellinen, että tykkään levitellä aika paljon, niistä sitten kun vielä päällä, niin sitten se on ehkä niin ku, kertaa viisi. Että levitän silloin, kun ei pitäisi levittää kyllä niin kuin striimin päällä. Kyllä varmaan levitän silloin, kun ei pitäisi, mutta kyllä sä välität, välillä levitit tuolla aika miehekkäästi tuolla tuota kyllä. Mastersissakin. Joo, ei, ei pelässä kuulu pelata. on niinku. niin kyllä mä tykkäsin, oliko se nyt just enseen vastaan, kun pelattiin sitä nukea. Kyllä. Sä painoit sieltä tota, vingusta päälle. Vingusta päälle. Kyllä. Ja otit, otit hattuun sieltä heti ja kuolit. Sitten olisiko sulla pari erää, niin sama uusiksi. Kyllä. Ei ruveta nyt jännittämään ei, tässä kohtaa. Ei. Ja sitten se onnistui siltä Ja se oli itse aika hauska nyt katsoa Plastin pelejä. Ensin peli, kun tota, me vedin sitä TNT, ja niillä on Maden ja Nertsi siellä aulassa yleensä vastassa. Niin. Sitten mä katsoin nyt ensin pelejä, niin nyt Maden ja Nerts molemmat teki sitä peliliikettä ct -llä. Että se oli, oli, kiva huomata, että vinkun TNT jäi myös CT-puolella niin asiaksi. No Eli annoit vaikutteita pojille. <kliin> niin kanssa sitä voisi kuvitella. Miten tota, <kliin> paljohan nyt kun Mastersissa pärjättiin ja pelit meni hyvin, porukka ollut somessa, että Suomi CS is back. Ää, mikä on sun mielestä Suomi CSn tilanne? Mikä täällä on meininki? Vähän kehno. Miksi? En mä tiedä. Just eilen kattelin jotain. Mitähän mä katoin? Katoin useampia jotain ense-videoita ja jotain Landrek Assembly BTS-videoita. Sitten pyrin vaan niinku katsoa, että siellä on Conqueror, HRC, Kova Havu, ense. kuin iikki oli vielä. Niin, että siellä oli niinku ihan törkeästi joukkoja tai pelaajia ja johonkin on niinku kadonnut. Jotkut on lopettanut ja... Mutta silleen niin okei, en mä halua sanoa, että huono tilanne, että niinku... Et meillä on lupaavia pelaajia, nyt Jimi on päässyt Moussin päällineen, että periaatteessa jos katsotaan pelkästään Tier 1, niin voi ehkä sanoa, että nyt on parempi tilanne kuin pitkään aikaa, että on kaksi pelaajaa siellä. Mutta, mutta. Kyllä mä veikkaan, että tässä niin ensi vuoden puolella nähdään, paljon parempaa suomiseen mä uskoisin. Ei välttämättä niin paljon, mutta uskoisin näin. Mikä, jos sä saisit kasata ihan niin kuin Dream Teamin kaikista maailman pelaajista, mitä sä voisit itse liidaa? Ketä sä ottaisit siihen? Tämä on kyllä vaikea kyssäri. No ainakin Ropsi, se on ihan sata varma. Kuka mä possiksi? Hmm. Kyllä varmaan Tsyvo. Tsyvo Ropsi. Sitten on... Rain. Ja, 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 Okei, mä otan ton Rainin takas. Meillä on Tsyvo, Rops, Donki ja... Siinä on näin vaikea kussari. Mä en opissin siinä? Ei, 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 ollut, ei ollut kielen päällä se vaan. vaikka twist. Okei. Okay. Miksi? En mä tiedä. Tsyvoo. On Tsyvoo ja. Kuka. No okei, okay, ehkä me ei tarvinnut mennä miksi. Mutta tota. Kuka on niinku sun... Kuka on sun suosikkipelaaja? Ketä sä ihailet? eniten? Mm. No IGListä ehkä Karrikan, Playmath, Kadian. Kadian on ollut ehkä semmonen top 1 yleensä, Mut niitä on ehkä niinku eniten kattonut. Ja sitten ylipäätänsä pelaisi nyt pidemmän aikaa, niin kuin on sit ollut kans, että se on se on ihan älytön pelaaja. Mulle tuli niin hyvä fiilis siitä, kun tavallaan silloin kun se pelasi Spirit Academyssä vielä sen pingillä ja ihan sama ketä vastaan se pelasi, niin kukaan ei pärjännyt sille. Ja sit, ihmisillä on tosi usein tämmöinen, että jos joku on netissä tai jossain vähän huonommalla tasolla ja pelaa tosi aggressiivisesti, Hmm. Kaikki, kukaan ei usko niihin lanissa, että sitten kun tulee lani, niin se on ihan huono taas, tai sitten jos se pelaa hyvin vastaan, niistä sitä rankastaa. Ja sitten mä sanoin vaan niin aina, että, että, toi tulee ihan varmasti pärjää, että on niin, niin, hyvä, ja sit, nyt se on noussut Spiritin mainrostereen, ja ihan sama ketä vastaan pelaa, niin se piiskaa niin kuin kaikki. Se on ihan älytön, älytön suorittaja, ja sitten aika semmoinen todella rehellinen pelityyli kanssa hänellä, ja... Niin mä katson, sä. mä en ollut itseasiassa sen verran vähemmän niin yleisellä tasolla seurannut se että et se ei ollut mulle tuttu tyyppi. Mut mä eilen itse asiassa, kun sä vedit sitä 2 v 2 ladderi, Kyllä. Don't be toxic live, niin tota siinä, <köh> siinä, mä katsoin, kun sä katsoit jotain sen pätkiin. Niin kyllä. Näytti kyllä käseltä. Joo, se on elukka. Mm. No miten tota, oot sä ollut aina liidu? joukkueessa, missä No ihan ensimmäinen joukkue, niin siinä mä en niin kuin periaatteessa ehkä ollut, että siinä oli yksi Juho mun kanssa ja se oli ehkä vähän semmoinen 50-50 niin jako, Et välillä mä sanoin, välillä se sanoi ja sit... mut silleen niin kuin, aika lailla on ollut itse aina ja sit... se tulee oikeastaan vaan niin kuin siitä, että mä en... mun on tosi vaikea sietää sitä, että tai kyllä mä sen siedän, mutta niin kuin alkuaikoina varsinkin, että jos joku muu sano tavalla, että mitä pitäisi tehdä, tai että mitä tehdään nyt. Ja jos mulla oli päässä niin kuin oma ajatus, että mä haluaisin milmin tehdä näin. Ja sitten jos mä olisin ollut oikeassa, ja me vaikka hävittiin se erä, niin se tuntui ihan mahdottomalta mulle. Että niin et niin jotenkin se vastuun ottaminen on jollain niin tapaa... Niin tosi moni ihminen puhuu, että se olisi niin kuin liian vaikeeta, mutta mä itse koen sen silleen, että se on helpompaa mulle. Että, että se vastuu on mulla, koska... Jos se on väärä, mun on paljon helpompi hyväksyä, että okei, että niin kuin se oli ehkä väärä kalli tai mitä ikinä. Ja sitten niin yrittää oppia siitä, että se on niin kuin paljon helpompaa hyväksyä tälle. Kun taas se, että niin kuin tekee jonkun mu mun jutun. Tähän kuulostaa nyt kovin väärältä, mutta ihmiset ehkä saa niin kuin ideasta kiinni. Ja niin kuin. Ehkä se tulee vähän siitäkin, että kun sitä urheiluukin harrasti ja oli yksilölaaja ja sitten joukkojen niin mulla oli tosi vaikea hyväksyä sitä, niin esimerkiksi, että siellä oli tosi paljon pelaajia, jotka ei niinku harjoitellut ollenkaan tai tullut treeneihin tai että ne vaan tuli kesäisin pelaamaan niinku ottelut tällä, niin mä en niinku, sitä niinku niin sietänyt sitä yhtään. Ja sitten yksilölajeissa se oli tosi helppoa. Sä teet itse hommat ja jos et pärjää, niin sit tiedät kyllä, mistä niinku syypää löytyy. Et... tai syypää, syypää, mutta... Niin, <laughs> no, on... tietää, että... Mistä se homma on kiinni? Niin, niin, siis nimenomaan se on paljon helpompaa hyväksyä, että se on musta kiinni kuin jostain ulkopuolisesta asiasta. No mitä sä kun Suomessa on paljon puhetta siitä, että ei ole oikein liiduja. Että yksi ongelma niin CSS tai Skenessä olisi se, että ei ole tarpeeksi niin hyviä liiduja. Niin mistä se johtuu? En mä oikein tiedä. En mä usko, että se on niin pelkästään Suomessa. Ehkä se on niin yleisestikin puhutaan, että niitä on aika vähän. En mä tiedä. Joitain sy niin kuin yleisimmät jutut, ehkä mitä niin kuin kuulee, niin on se, just, että ei tavallaan kestä sitä painetta tai sitä vastuuta. Sitten jotkut pelaajat, jotka on pelannut liiduja, ja sitä välillä ei, niin sitten että kun ne sanoo, että se vaikuttaa niin kuin omaan suorittamiseen niin paljon, niin sitten jotkut ei niin kuin sitäkään tavallaan halua. Tai... En mä tiedä. Siinä pitää olla vaan päättäväinen ja semmoinen. Niin, ja pitää ehkä hyväksyy ne tietyllä lailla niin kuin epäonnistumiset. Niin, kyllä. Että jos ne ottaa liian raskaasti, että okei, mä teen väärän päätöksen. Kyllä. Niin sitten se menee tota, aika vaikeaksi niin kuin henkisesti. Miten muuten... Niin kuin, ää, mikä su- Puhutaan usein, että, että mentaalipuoli on niin kuin, koetuksella, kun pelataan CS tai mitä tahansa kilpailullisia lajeja tai peliä, <coughs> niin, niin tota, mikä, mikä sulle on se siinä niin kuin haastavin asia? Mikä on haastavinta mielelle pelaamisessa, kilpapelaamisessa? Haastavinta. Varmaan stressi ja semmoinen, niin kuin, että jos hommat ei suju. Ja oikeastaan ne haasteet tulee silloin, jos pelin ulkopuolista asiat ei Että se on todella monen pelaajan ongelma, kenen kanssa on puhunut ja on varmasti niin kuin kovin yleinen ongelma, että jos unohtaa ruokavalio, ehkä vähän katsoa tai unirytmiä tai liikkumista, niin mä itse huomaan sen saman tien, että jos unirytmi on vähän huonompi, unen laatu huonompi, ei liiku niin paljon, ei syö niin hyvin, energiatasot on todella huonot, sun kyky käsitellä vastoinkäymisiä on todella huono, se tiltaa todella helposti. Et niinku, ne on niinku ehkä ne, mitkä sitten niinku vaikuttaa varmasti kaikista eniten. Niin mä oon jotenkin, mä oon puhunut siitä usein, koittanut puhua pelaajille siitä, että, et, musta niinku tuntuu siltä, että et jos se vaan pelaa, niinku, kun, tosi monihan tekee sitä, että ne pelaa, pelaa vaan CS. Kyllä. Sille, että, tai niin kuin liian monilla se on silleen, että sä käynnistät sen PC, kun sä heräät, sit sä vähän tai jotain, pelaat, jos pelaat tiimissä, niin pelaat brekkkejä välissä. Ja Jep. Sitten taas face it, ja sit syöt välissä ja sit menet nukkumaan ja sama uudestaan. Juu. Ni, niin tuossa on niin kuin semmoinen riski mun mielestä olemassa, että et, et tietyllä tapaa, et, et jos sun elämä on pelkkää CS, niin sitten. Sitten tavallaan, jos tulee vastoinkäymisiä, niin sun tunne on, että sä oot epäonnistunut elämässä. Kyllä, erittäin hyvin sanottu. Et sit, jos tavallaan niin sulla ei, sulla ei ole mitään muuta kuin CS, niin sit, sit ne onnistumiset tai niin epäonnistumiset tuntuu vähän liian pahoilta. Kyllä. Sit jos, sit jos niin kun, tai mä oon aina koettanut sanoa, että pitäkää huoli, että on niin jotain muutakin siellä. Kyllä. Et sulla on joku muu tärkeä asia, tärkeä harrastus, on sit ka, niin kaveriporukka, millä tekee jotain muuta, tai, tai just kuntosali, liikunta, mit, mitä ikinä. Kyllä. Mutta se on, siinä mennään aika, sit, sit tavallaan, että jos sä panostat ihan kaikkeen siihen, ja sit epäonnistut, niin tuntuu tarpeettoman raskaalta. Kyllä, maailman lopulta se tuntuu. Niin, koska sitten kuitenkin, no se on aina karusti sanottu, mutta kyse on vain pelistä, niin kuin tietyllä tapaa. Että onhan se niin kun, totta kai se on tärkeä asia, jos siinä on ammattilainen, ja niin ne tunt, onhan ne isoja asioita, ne tuntuu varsinkin isoja asioita. Mutta jotenkin tuntuu, että se on Liian monella tosi vaikea niin kuin laittaa oikeisiin niin kuin mittasuhteisiin ne asiat. Niin, no ja niin kuin just toi mitä sä sanoit, että jos se on vaan se se, mitä sä teet, niin sitten kun siinä menee huonosti, niin sit se tuntuu, että sun kaikki asiat elämässä on huonosti. Että se on niin, kuin niin tärkeää, että sulla on muitakin tukipilareita siinä. Ja tota, varmasti nuorempana sä voit pelaa 12 tuntia päivässä. Ja Sun ei tarvitse huolehtia yhtään mistään niin kuin muusta, että se varmaan niin kuin onnistuu, mutta sitten jos alkaa olla ikää enemmän, niin se on niin kuin pakko. Sun on pakko tehdä muita asioita. että niin kuin, Niistä hyötyy niin kuin pelin ulkopuolella että pelin niin kuin sisälläkin todella paljon. Niin. Johan se niin kuin, hyvä pitää itsestään huolta. On. Mä kuulen, että sä käyt. Jätkäänkin käy terapiassa. Kyllä. Mäkin olen joskus käynyt muutaman vuoden. Miten sä päädyit terapiaan? Mm, miten mä päädyin? No se on, se on aika pitkä tarina, mutta niin kuin varmaan 90-vuotiaana mä kävin ensimmäisen kerran, niin se paikka nyt, joku koulupsykologi puhumassa. Ja kyllä siitä on niin kuin tosi pitkään ollut. Niin kuin, no oikeastaan melkein 20 vuotta on käynyt enemmän tai vähemmän juttelemassa mielenterveysasioista ja tällaisista. Ja ehkä niin ekan kerran vakavasti siitä oli puhetta joskus silloin, kun mulla oli se saarasloma 20-vuotiaana, niin tota, siellä niinku ekan kerran se mainittiin ja siitä lähtien se on ollut niinku enemmän silleen mielen päällä, että koska se aloittaa ja nyt tuntuu siltä, että nyt on tavallaan niin paras hetki aloittaa se, että se on kuitenkin niin tai näin puhutaan, että jos sä oot niinku tavallaan todella rikki tai mitä ikinä, niin silloin ei välttämättä ole se hetki mennä niinku terapiaan. Että sitten kun sä oot valmis käsittelemään asioita ja tällä niin sit niin se on niinku ajankohtaista. Niin, se on just näin. Ja kyllä mä, niinku, mä muistan, kun mä kävin, mä kävin pari vuotta joskus, ja tota, silloin kun meni, tavallaan käsitteli niitä asioita, mitä oli itselle vaikeita, niin sitten oli silleen, että, että miksi mä niin en tullut aikaisemmin. Että, että kun, tavallaan niin kuin, kun monilla on se, niin kuin, monilla on se ajatusmaailma, Ää, mä huomaan pelaajillakin, siis on se, että, että jos käyttäytyy typerästi, mm -hmm. niin kuin rehdisti typerästi. Niin, niin, tota, niin usein se vastaisi, että no mä nyt oon vaan tämmöinen, tämä on mun joku temperamentti tai mun luonne tai joku muu, mutta ei se ole, sä oot kusipää <laughs> tavallaan että ei se, niinku, no ei kusipää mutta silleen, että et, et, et tavallaan niinku, tosi moni asia niinku, ihmiset käyttäytyy niinku, vähän väärin, turhaan mun mielestä usein niin että kyllä niinku, mä, mä oon joskus sitä kelannut silloin kun mä kävin itse terapiassa että terapiaa pitäisi niinku, laittaa Yli Kaikille. pakolliseksi kouluaineeksi niin kuin se yläasteelta lähtien. Kyllä. Silleen, että, sulla olisi sellainen, että joka, jokaisen pitää käydä viikossa tunti höpöttämässä jollekin siitä, miltä tuntuu. Joo, kyllä mä uskon, että maailma olisi aika paljon paremmin paikka, jos se näin olisi. Mutta se on vähän surullista, että nytkin niinku resurssit päästä noihin hoitoihin on aika pienet ihan kaikkialla. että se on todella surullista. Ja sitten varsinkin se, että vielä surullisempaa on mun mielestä se, että kuinka iso kynnys joillain ihmisillä on niin puhua tavallaan murheista. Tai silleen, että niin, niin. Jostain syystä mulla on käynyt tuuria ja se tuntuu aina tosi helpolta niin kuin puhuu ihan sama kelle tahansa. Ja niin sitten tavallaan kun ajattelee, että se on itsellä ollut helppoa, että se olisi niin kuin normaalia, mutta se ei todellakaan ole. Että niin kuin kuulee, on jutellut monien monien ystävien kanssa ja niin jotkut sanoo, että se häpeän tunne on syy, miksi ei halua puhua. Ja se on mun mielestä todella sääli, että ajattelee niin, koska se, että asioista puhuu, niin se on kovin tärkeää. Niin, toi on, toi on ollut se, tota... myös itselläni usein se ykkössääntö myös, myös CS-tiimeille. Heti, heti, kun joku harmittaa, että et, et mä monta kertaa sanonut kaikille, että et siinä vaiheessa, niin kuin, että heti kun rupeaa ärsyttää vaikka toisen ääni tai pärstä niin mm. servolla niin mun mielestä silloin pitää jutella. Kyllä. Että hei, mä ärsyttää, että sä teet tolleen. Ja sitten vaikka, niin kuin, mä muistan, että me ollaan käyty monia hyviä keskusteluja aikaisempien rostareiden kanssa ja muuta. Niistä on aina ollut hyötyä. Niin on. Kyllä. Siis niin kuin, ikinä siitä, mitä haittaa ainakaan. Ei ole. Toki joskus saattaa ehkä <coughs> No riippuu, miten ne asiat esittää. Niin Se, ja sille, että Jos oikeasti keskustellaan silleen, että ettei niinku keskustella siinä hetkessä, kun ollaan kaikista tulisimmillaan, Jeppi. vaan silleen, että, että annetaan tilanteen rauhoittua ja okei, kato mua silmiin ja kerro mulle, mikä sulla on hätänä. Kyllä. Mikä sulla, on, niinku, nyt kun sä oot käynyt terapiassa ja miettinyt noita juttuja, niin mikä, mikä on sun suurin löytö tai niinku, oivallus, mitä sä oot saanut sitä kautta? Niitä on todella paljon. Ja mä olin, mä olen siis käynyt neljä kuukautta ehkä nyt, kerran viikossa alkuun pari kertaa, ehkä kymmenen kertaa olen käynyt nyt, mutta kyllä siellä niinku aika monta kertaa on silleen niinku ihan stunlockissa, että et niinku, kuinka, eh, okei se on todella hyvä, tämä mun terapeutti ja tullaan hyvin toimeen ja niinku monta kertaa todella hämillä. Että, kuinka hyvä se on siinä hommassa ja niin kuin tajuaa itsestä asioita, tavallaan käyttäytymismalleista, tällaisista. Niin sit se on saanut niin kuin asioista paljon helpompia joistain. Et niin kuin Esimerkiksi mä kerroin sille, että mun on vaikea katsoa ihmisiä silmiin, kun mä puhun. Niin. Ja tota, se sitten puhuu siitä ja niin kuin näinkin simppeli asia, että se sanoi, että no aloita musta. Et mä katsoin häntä silmiin pari kertaa ja sitten mä huomasin jossain vaiheessa hetken, että ei tämä ole niin vakavaa, mitä mä ajattelin. Että tavallaan, jos sä välttelet asioita, epämiellyttäviä asioita, niin niistä tulee paljon suurempia sun pääni sisässä, kun sä välttelet niitä. Että niinku, se niiden asioiden kohtaaminen on se, että huomaa, että hei, se ei olekaan niin vaikeaa. Että toi on niinku yksi, minkä huomasin, että missä on kehittynyt niinku heti. sitten jotain vaan niinku asioita, että ymmärtää tavallaan, Itteensä aika paljon paremmin. Mutta niin kuin täysin samaa mieltä on siinä, että ihan jokaisen ihmisen pitäisi niin kuin päästä käymään siellä jossain vaiheessa. Niin. Kyllä, mä oon sitä mieltä kanssa. Että kyllä se tota. Kun ongelma usein, tai niin kuin mun mielestä kaikkien pitäisi päästä niin kuin kokemaan se tunne, että joku kuuntelee sua. Mm. keskeyttämättä. Mm. <laughs> ja tavallaan antaa niin kuin hyviä vasta-ajatuksia. Se on, se on tavallaan niin kuin, koska usein, usein puhutaan päälle, usein niin kuin toinen ei kuuntele, niitä ei kiinnosta. Kyllä. Tavallaan niin kuin sun murheet ja huolet, Sillä, että joku kuuntelee ja niitä kiinnostaa, niin se on, se on tavallaan niin kuin tärkeä kokemus. On todella. Ja sitten vielä se, että se on tavallaan niin kuin täysin ulkopuolinen ihminen, että se ei ole niin kuin millään tavalla niin kuin puolustele suolin kuin missä asiasta että se on niinku täysin subjektiivinen niinku tavallaan niin että se niinku se on täysin rehti niinku sun kanssa siinä, niin se on myös niinku tosi tärkeää että niin ja kyllä mä muistan mun terapeutti sanoi silloin että että tota että et se voi kertoa mitään mitä mä niinku mikä niinku mmm -hmm. jotenkin mm -hmm. niinku tai niinku saisi mut kauhistumaan. Tai, niin ihan sama, mitä sä oot tehnyt, ei, Mä oon kuullut kaiken. <laughs> siis sekin on semmoinen vanhempi kaveri. Taitaa olla kohta varmaan 70 jo nykyään, mutta tota, hieno mies. Niin, niin tota. Mutta se on. Ja kyllä toi niin kuin, mä väitän, että kyllä niin kuin mielen, mielen haasteet on varmaan myös yksi suurimmista ongelmista. Myös niin kuin Suomen cs että miksi, miksi, joku ei vaikka pärjää tai miksi ei, miksi ei jaksa. Et kun puhutaan, mm. että on niin kuin, että jos vaikka olisi kuinka mekaanisesti kyvykkäitä pelaajia, niin kyllä mä luulen, että sit, sit se mentaalipuoli on se, mikä sitten kuitenkin ratkaisee niin kuin vielä enemmän. Kyllä, ehdottomasti, että se on, se on nähty moneen kertaan, että jos sä mekaanisesti hyvä niin kuin CS, niin se ei riitä. Se on kaikki voi pelaa 10 000 tuntia CS ja mennä facetiin ja kun sulla on nolla paineet stressit, mitä ikinä, niin sä voit levitellä itse varmasti ja osuu mutta sitten kun tavallaan siinä on se, että sun pitää onnistua tai ei, se saattaa ajatella niin, että se vaikuttaa enemmän tai vähemmän joihinkin tosi paljon ja joihin ei välttämättä niin paljon, mutta sit se tavallaan, sit oikeissa official peleissä sit huomaa tavallaan, että kuka siihen pystyy tai kykenee. Niin. Miten nyt te? Nyt ollaan lomilla jo. Meillä on tänään pikkujoulut. Mm -hmm. Tanssitaan, lauletaan. <tuh> Joululauluja. No, <tuh> no ei, tai en mä tiedä. Voi ollakin. Mut mitä, miten alkuvuosi? Mitä tapahtuu ensi vuonna alussa? Major Karsinnat. 8. päivä tammikuuta on ensimmäiset. Open kuolit. Kyllä. kuinka suurella innolla sä odotat open kuoleja? Mm, kyllä mä niitä aika paljon odotan. Ja tota... Niin. Mitä sä, onks nää nyt ekat open kuolit, missä on MR12? Joo, on. Mitä sä luulet, kuinka paljon se vaikuttaa? No yleisesti Best of 1 oli csk vähän kyseenalainen ja nyt kun on MR12, niin se on kyllä todella, todella, todella rankkaa, että pistolikiesit kun vierähtää toiselle joukkueelle ja pari jotain muuta riskitakuu, mitkä vaan sattuu osuun, niin siinä on äkkiä puoli peliä, niin kuin taputeltu jo, mutta siinä ei, niin kuin, ei, ole varaa nukahtaa kertaakaan, että niin kuin yksikin nukahdus saattaa maksaa niin kuin sit sen koko peli, että siinä täytyy olla vaan skarppina. Niin, ja sitten siinä on aina, aina vähän se, että tuntuu, että joihinkin peleihin saattaa lähteä ylimielisesti. Okei, mä en tiedä ketä. me ei tiedetä ketään noista pelaajista, mennään nyt juokseen. Niin Kyllä. Ja ehkä se haaste on siinä aina vähän se, että useinhan ne ekat yli kolme, neljä peliä on sellaisia hassottelu ylijuoksuja. Sitten kun tuleekin se yhtäkkiä se niin kuin ratkaiseva. Tai no, noinhan on käynyt havullekin monta kertaa on. tässä vuosien saatossa. Että ollaan niin juostu ensin kaksi-kolme peliä yli, sitten tuleekin joku no name stack, ja en yhtäkkiä ne ampuukin kovaa. Sitten kun siinä tulee se fiilis takaraivo, että miten me hävitään tämmöisille. Kyllä. tiedän, että kaikki kelaa sitä, että miten me hävitään tämmöisille. Niin, niin, se ei ainakaan niin auta sitä. Joo, ei. Musta tuntuu, että nimenomaan toi ajatus on varmasti on myös kaikilla, mutta on niin suomalaisilla niin mun mielestä semmoinen isoin, niin ongelma. Just se, että jos sä pelaat jotain vastaan, ketä sä et tiedä, niin sitten se ajattelu että se tää on joku nobody, että ei tää osaa pelata, niin mun mielestä se on niin pahinta, mitä sä voit tehdä itselle sen pelin aikana. Niin mun mielestä semmoinen niin tietynlainen respekti ehkä niin kaikkia kohtaa, niin olisi parempi kuin se, että ajattelee, että kaikki on huonoja. Tai että Koska jos sä ajattelet, niin ja sitten ne johtaakin 5-0 yhtäkkiä siinä pelialussa, niin sulle tulee niin se, vaikuttaa sun niin paljon enemmän, jos sä niinku niin, että ei osaa mitään. Sitten yhtäkkiä saatkin sä häviöllä ja sä vaan mietit, että miten me voidaan hävitä näille. Mutta sitten jos sulla on tietynlainen respekti niin kohtaan, niin sä pystyy ehkä niin suhtautumaan siihen tilanteeseen vähän eri lailla. Niin ja kyllä mä, mäkin olen just aina, että kun moni sanoi, että hävittiin paskoille, mm en, no, ootko ikinä kuullut kenenkään sanoa? <laughs> niin, niin tota, tavallaan just se, että se on niin kyllä niin muutkin osaa pelata peliä. Osaa. Et, ja sitten jengi harjoittelee aika paljon, jengi käyttää paljon aikaa. Kyllä. Jengi on valmistautunut. Niin sitten tavallaan se on mun mielestä vähän väärä ajatus, että sä lähdet ehkä vähän valmistautumatta jonkin otteluun, sit häviit ja sitten oot, että no, vitsi kun hävittiin paskoille. Kyllä. Etkö kyllä se niin kuin, Mä haluaisin mieluummin, että ajattelisi, että pelaspa noin muuten hyvin. Mm. Ei vaan pärjätty. Kyllä. Ne pelas, ne pelas juuri tänään juuri mm. oikein meitä vastaan. Emme pärjänneet. Kyllä. Koska se tavallaan niin kuin aina jokainen hävittiin paskoille ajatus päässä, niin sehän vie sua väärään suuntaan mm. niin kuin henkisesti. Kyllä. Siinä on omassa tekemisessä. Mutta tota. Nämä on vaikeita juttuja. Niin on. Ja sitten niin muutenkin pitäisi ehkä vähän päästä pois siitäkin ajattelumaailmasta, että jos sä oikeasti häviät tavallaan niin kuin selkeästi huonommalle joukkueelle Pesto ykkösen, niin kun se oikeasti, varsinkin nyt kun se on MR12, niin se on hyvinkin mahdollista, että niin kuin sun ei pitäisi. Okei, okay, se on aika vaikeaa, itsekin on meillä todella huono häviäjä, mutta niin kuin, sitä ei pitäisi ajatella niin kuin yhden pelin perusteella. Niin kuin, periaatteessa niin kuin mitään. Et, jos sä pelaat sata peliä ja sit sieltä niinku, pitäisi aina katsoa se laajempi niinku kuva, että ei pitäisi niinku antaa se yhden pelin vaikuttaa niin paljon. No ei tietenkään. Ja kyllähän se niinku, on isompi kokonaisuus. Kyllä. Mutta sitten kyllä mä oon sen huomannut, että kyllä sit välillä noihin on lähetty noihin kuoleihin vähän silleen just, että ekat pelit hassutellaan ja, mm. ja sitten sitten tuleekin väsy jossain vaiheessa. Kyllä. siellä on kuitenkin on aika pitkiä päiviä ja pitkiä iltoja. Niin no. Että siellä niinku väännetään, väännetään CS. :ään. Mitä ne on parhaimmillaan tyyli joku yhdeksän peliä putkeen? Joo, varmaan sitä luokkaa on ollut korkeimmat ja sitten. Että kyllä toi mun mielestä on semmoinen systeemi, mihin niinku joku mun mielestä <tuh> ehkä muu keino pitäisi löytyä. Joo, niin pitäisi. Ja muutenkin turnaustahtia ja siihen, kuinka paljon niinku pelejä ylipäätänsä on. Että... No jotkut tier 2 joukkueetkin, mitä ne pelaa, niin kuin, 160 mappia niin korkeimmat lukemat niin kolmeen kuukauteen. Et se, on, niin kuin, se, on, ihan sairasta, kuinka paljon niitä pelejä on. Että se ihme on, että jotkut on vähän burnoutis välillä ja voi huonosti. No totta kai. Ja sit, jos unohtuu ne peli ulkopuoliset asiat, niin se on niin kuin, et ihan sama kuka niin yrittää ei edes CS, vaan jossain, niin, että mahdollisimman aikaisin niin oppii siihen, että ne ulkopuoliset asiat on kovin tärkeitä. Niin mä en voisi niin kuvella, kuin kuvailla, hyvä fiilis mulle tulee siitä, jos näkee jossain BTS-videoissa, että yli heroikin päälline käy samaan aikaan salilla. Mun on niin kuin tosi siistiä, että niin kuin tekee tollaista että se niin näkyy niissä videoissa. Ja sitten näitä akatemiajoukkueita, kun näkee, että nekin käy niin kuin aamukävelyllä tai missä niin kuin porukalla ja on samaa aikaan samalla DM-servulla. Niin mun mielestä on niin kuin tosi siistiä, että niin tollasta niin nähdään nyt e koska musta tuntuu, että tommoset asiat on ehkä ne, missä me ollaan eniten jäljessä niin tämmöistä perinteistä urheilua. Niin, no varmasti joo. Kyllähän siitä on niin kuin tiimitekeminen, että niin noissa tilanteissa se rakentuu usein se. Kyllä. Ja se ti tiimidynamiikka ja se, että sä luotat niihin sen tiimikavereihin. Kyllä. Ja kyllähän niin kun, sen takia ne on tärkeitä juttuja. Kyllä. Mikä, tota, mitkä on sun ulkopuoliset asiat? Mun ulkopuoliset asiat? Mitkä on sun harrastukset? Mitä, mitä sä teet, kun sä et pelaa CS? Öö, mä oon kävelyä nyt harrastanut todella paljon. Mä en tiedä, sitä harrastaa. Mä oon vaan käynyt kävelyllä. Ja tota, se oli ennen ihan mahdotonta hommaa niin kuin itselle. Ihan todella vasten puhua, puuhaa. Niin tylsää ja niin kuin, meni vaan, niin kuin, se oli ihan sairasta. Mutta sitten jossain vaiheessa, niin kuin, ehkä kun tuli vähän ikää enemmän ja tällainen, niin se on niin kuin, mistään, mä en saa ehkä tällä hetkellä niin vähän fiilistä, kun se lähtee kä- kävelemään. Et niin kuin, se on aina sama lenkki, 5-6 kilometriä about. Ja tota, sitten vielä... Kaksi-kolme vuotta sitten, niinku mä lopetin, jätin kuulokkeekin himaan, että niin kuin tosi monelta kuulee, että niin kuin ei missään nimessä voi lähteä kävelylle ilman kuulokkeita tai mitä ikinä. Niin kuin ja se on mun mielestä ihan sikä tärkeää, että sä et ota niitä mukaan, koska jos sä pelaat paljon, saat himas koko aika luurit päässä, koko aika soi musiikki, saat tessus, kaveri ääni kuuluu, puhelin soi koko aika ilmoituksia tulee koko ajan, niin sun aivot ei lepää niin kuin missään vaiheessa. Niin sit se, että se oistit tunniksi vaan kävelee, ja oot ihan hiljaa niin se on todella rauhoittavaa. Se on todella rauhoittavaa, mutta se on myös, voi olla todella pelottavaa, jos... Niin, siis mä ymmärrän sen... Jos että ei halua kuunnella omia ajatuksia. Jep, jep, jep siis mä ymmärrän tonkin niin kuin tosi hyvin, mm. mutta siihenkin niin kuin oppii aika nopeasti. Ja sit... Se on ehkä tärkeää, että jos menee kerran, ja se tuntuu pahalta, niin sitten, Pitää ehkä mennä vielä toisen kerran katsoa, että tuntuuko se enää niin vaikealta. Niin, toi on vähän sama kuin me puhuttiin, silloin mä kävin terapiassa, me puhuttiin mindfulnessista, niin kuin ihan lyhyitä harjoituksia, Kyllä. että niin maataan maataan silmät kiinni ja, mm. ja sit siinä oli aina joku ääninauha tukena, että kuuntele hengitystä ja ajattele kuinka se, siis tavallaan tavoite on se, että sä et mieti mitään. Kyllä. Äh, niin, niin, tavallaan mun mielestä sen terapeutin ohja oli hyvä, että, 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 sitä pitäisi tehdä vähintään puoli tuntia päivässä, mutta jos ei millään ehi, niin sitten kun tuntipäivässä tunti Kyllä. <laughs> mun mielestä se on tavallaan kuvastaa hyvin Kyllä, ja se on, mä itsekin, tota, ehkä niinku vaikeimmat, mä nyt palaan sen mielenterveyshommaan, että niinku vaikeimmat asiat itselle on niinku ehkä ollut, että ADHD-tyyppiset oireet, että niin kuin semmoinen jatkuva ajatuksen juoksu ja sitten semmoinen niin kuin tosi vaikea ahdistus, niin mun suurin hyöty niin kuin niiden asioiden kanssa on ollut että mikä on myös tämmöistä vähän mindfulness-tyyppistä. jooka ja kävely, että niin kuin mitkään lääkkeet, niitä on lukuisia syöty ikäni aikana, niin, mitkään ei ole lähelläkään siitä, kuinka paljon mä hyödyn siitä, että mä välillä venyttelen, todella rauhassa hengittelen, ihan kaikessa rauhassa, suljen kaikki laitteet, mitä mun vieressä on, ja sit se, että käy ulkona kävelyllä, niin se on niin kuin kaikista isoin hyöty ollut itselle niistä. Tiedätkö mitä? No. Tästähän tuli lifestyle podcast. <laughs> niin tuli. Tervetuloa Lassin ja Jussin Lifestyle-podcastin pariin. Et se oli tota... Se on niinku ihan sairasta välillä, mä huomaan sen, että jos on semmoinen vähän huonompi jakso ja pelit ei välttämättä kulje, et kun mä menen präkkään 5-6 tuntia, niin siis kun mä koitan tehdä sen jälkeen jotain muuta, mun päässä ei pyöri mitään muuta kuin että miksi tämä taku ei toimi, miksi toi tilanne meni tollain ja niinku koko ajan mun pää vaan jankkaa sitä samaa asiaa, niin sitten kun oppi sen, että sitten kun ne präkit loppuu, okei, tää on edelleen kovin vaikeaa, se ei onnistu joka kerta. Mutta sitten kun ne präkit loppuu, laita se tietokone kiinni, lähde ulos, tunti kaksi, niin kuin, käy kävelyllä, venyttelee, ota ihan rauhassa, niin mä huomaa, että ne, niin se loppuu se, niin se ajatusluuppi tavallaan, että semmoinen pakkoajattelu, että miksi tää homma ei toimi ja bla bla bla. Niin tota, se on ihan älyttömän tärkeää, että sen saa niin kuin sen, sen niin kuin Työ, työ ja vapaa-aika niin jutu, varsinkin kun kotoa pelaa harjoituksia paljon. Niin, ja toi on, toi on mun mielestä, mä väitän, että toi on monille ongelmakin. Että, on. että jos se on tietyllä tapaa sun työ, se pelaaminen, tai sä pelaat työnomaisesti jopa, kyllä että harjoittelet tiimin kanssa, niin jos sä et poistu sen jälkeen työpaikalta, Jep. Niin, niin siitä tulee ongelmia jossain kohtaa. Kyllä, ihan varmasti yhtä lailla niin kuin etä, työtkin on niin kuin samalla että on niistä varmasti, niin kuin, on ihan sata varmasti hyötyjäkin, että se voi tehdä kotoa, mutta sitten ihmisten pitäisi just niin kuin opetella, että mitä se tavallaan vaatii. Että, niin kuin, jos sä menet työpaikalle, se vaatii se, että sun täytyy mennä sinne paikan päälle ja tehdä asioita, mutta sitten jos sä teet kotoa, niin sun täytyy tehdä vähän tämmöisiä erilaisia juttuja, että sä pystyt handlaan sen Kyllä. Kyllä mä huomaan, että itselläkin on haasteena. Mm. Mä teen aika paljon... No, tälleen Yrittäjän omaisesti, kun tekee, niin, niin, niin tota, välillä tekee päivisiä, välillä iltaisia, välillä öisiä. Mm -hmm. Sitten välillä tulee ihan yhtäkkiä joku viesti tai puhelu, että nyt pitäisi tehdä sitä, tätä ja tota, niin, niin Kyllähän siinä on välillä 24-7 pahimmillaan Jep. Niin, kun hommien ääressä. Me ollaan tässä tunti höpötelty, ainakin kohta. Mm -hmm. Voitaisiin ruveta lopettelemaan, mutta tota, mehän nyt ei ole hirveästi... Niin kuin, Ehkä mä voisin kysellä tämmöiset nopeat loppukyssärit ihan tälle päästä. Mikä on sun lempimappi? Ansient. Mikä on sun lempipyssy? Pelissä siis. AK47. Kuka on sun lempitiimikaveri? Havusta. Mm, Matias ehkä. Joo, mä sanon Matias kuka sun lempi öö, lempiorganisaatio toimitus on? Okei, Jussi, kiva kun pääsit. Kiitos. Munkaan rupattelee. Tämähän oli kivaa. Oli todella kivaa. Kiva kun tulit. Ja, tota. viimeksi me pohdittiin samaa asiaa, että miten nämä pitää lopettaa nämä podcastit, eikä silloinkaan laulettu loppujingleä. Joten emme laula nytkään. Hyvä, hyvä että ei lauleta. Mutta tota, sitten me vaan lopetetaan. Sitten me vaan lopetetaan. Kiitos ja ensi jaksoon. Jep.